Morjesta, tervetuloa uuteen videoon. Meillä on Fiidon uusi tämmönen aika pähennäköinen D3 Pro taitava sähköpolkupyörä. Tässä on erona nyt se, että toki tää ei taitu keskeltä runkoa, vaan ainoa mikä tässä taittuu, niin on itse asiassa toi ohjaustanko. Eli nythän nää on periaatteessa leikannut kaiken turhan taitettavasta sähköpolkupyörästä pois. Eli tää runkohan on nyt mallinnettu sen mukaan, että sinne mahtuu just sopivan kokoinen akku. Täällä on 10S3P muistaakseni, tsekataan vielä, luntataan. Meillä on täällä lunttitaulukko. Joo, 10S3P 18650 kennoista tehty. Eli tänne tosiaan sisälle mahtuu 280 wattituntia akkukapasiteettia. Tää on ihan siis pikkiriikkinen tää runko. Et se on ihan huikea, että ne on saanut mahdutettua sinne niin, niin paljon kapasiteettia sit kuitenkin. Tää nyt on vähän hassua, koska tää pyörä on niin pieni, että me en oikein välttämättä saa tätä ehkä ihan niin hyvin kuvaan koko aikaan, mutta mä yritän saada sen näkymään kuitenkin tässä silleen semi-hyvin. Mitä tässä on niinku erilaista verrattuna niihin muihin Fiidoihin, niin mä en tiedä, onko ne muuttanut jotain tuossa moottorin ohjaimessa tai moottorissa, mutta tää vääntää aivan sairaasti paljon enemmän kuin se D2S, mikä mun silloin oli testissä, joten todella hienoa. Siis tää oikeesti vetää vertoja ehkä jollekin 750 wattin tehosillekin moottoreille jopa. Et siinä mielessä täällä niinku oikeesti pääsee ihan easy. Kaikki ylämäät ylös. Kaasu löytyy täältä. Siinä on myös sitten se polin avustus normaaliin tyyliin. Siinä tulee vähän sille jäljessä. Se ei ole ihan niinku semmonen välitön. Et mä sanoisin, oiskohan sekunnin viiveellä suurin piirtein, että kun sä lähdet polkee, niin sit se tulee sieltä. Tässä on kolme avustustehoa, ykkönen, kakkonen, kolmonen. Ykkösavustuksella, silloin kun sä poljet, niin se menee muistaakseni about 14 kilsaa tunnissa. Toki sä voit polkea yli sen, mutta toi avustaa niinku siihen asti. Sitten kun laitat kakkosen, niin olikohan se 19 kilsaa tunnissa. Ja sit kolmonen, niin 25 kilsaa tunnissa. Kaasulla kuitenkin kulkee tosi näppärästi. Sitä mä ehkä käyttäisin tämän kanssa eniten. Toi vääntää niin nätisti, että ei mitään valittamista oikeesti. Tossa on tosi hyvät jarrut, siis noi oikeesti puree yllättävän hyvin. Ja mä uskon, että siinä on jotain tekemistä ton rengaskuvion kanssa verrattuna siihen toiseen, koska siis tässä on niinku ihan oikeesti selkeästi parempaa niinku kuviointia täällä. Täällä on tämmöset syvät vesiurat ja sitten tavallaan tää kumimateriaalikin on ehkä jotenkin pehmeämpää, että se ei ole ihan niin kovaa välttämättä. Toki se tarkoittaa sitä, että se kuluu vähän nopeammin, mutta mä en siitä yhtään pistä pahakseni. Koska jos mä saan lisää grippiä, niin ehdoton plussa siitä. Valo tulee mukana, eli tosta kun painaa, niin sitten sieltä tulee toi etuvalohan syttyy siellä. Se valo se yllättävän hyvin, muistaakseni se on aika samanlainen kuin siinä toisessakin. Vähän harmi, mutta on kuitenkin tosi kiva, että ne nyt Fiido kuitenkin antaa mukana tämmösen takavalon. Oho, mulla on vielä teipitkin siinä. Tosta kun painaa muistaakseni. Joo, toimii tommosena vilkkuna. Toimii nopeammin ja sitten on jatkuvalla valolla. Muistaakseni tässä oli aika pitkä akunkesto kuitenkin, ettei sinänsä. Täällähän on samanlaiset jarrut kuin niissä toisissakin malleissa. Eli noissa on noin tommoset pienet pehmukkeet siellä. Niistä saa periaatteessa paremmin grippiä silloin kun kesällä ajelee ja ei oo hanskaa ja tai muuta semmoista. Kaapelijarrut sinänsä vähän harmi, koska mä kuitenkin silti toivoisin, että olisi hydrauliset jarrut. Toki tää on taitettava pyörä. Mä en oo ihan varma, että miten ne nesteet siellä välttämättä menis, jos sitä taittelee koko ajan, mutta semmonen asia, mitä pitää ottaa huomioon, jos on ajelee tosi kylmillä pakkassäillä, niin jos toi kaapeli jäätyy, niin on suurempi riski, että se katkee. Mulla itselläni ei ole ikinä käynyt niin, mutta kuulemma joillakin on käynyt, joten semmonen asia, mitä vaan kannattaa ottaa huomioon. Tässä löytyy töötti. Aika kova ääni kuitenkin. Vähän ehkä ei välttämättä kerro edessäkävelijälle niin paljon, että mistä suunnasta se tulee, koska se on vähän semmonen niinku, tuntuu, että se vähän kaikuu se ääni. Mä tykkään tästä näytöstä, mä en taju oikeesti, siis tää näyttö on näkynyt muissa valotustilanteissa tosi hyvin, mutta nyt kun on tämmönen niinku, nyt selittäisi, tämmönen vähän overcast-meininki, niin ei vitsi, ei näy mitään, niinku, et varsinkaan tää kamera ei niinku oikeesti onnistu näyttää sitä, et no, tolta se näyttää aika lailla suurin piirtein. Se ei tosiaan väreile, luonnollisesti tää kamera heittää sitä. Gripit on tämmöset aika hyvän muotoiset, niissä on kiva leputtaa käsiä. Mukavuudesta puheen ollen, niin
tää feed on ihana muhkee penkki, eli tää on niinku tämmöstä tiivistä, mutta kuitenkin aika pehmeet tämmöstä, mikä on vaahtomuovia vähän niinku, mä dikkaan tästä aivan sairaasti. Erona ehkä muihin, niin meillä on täällä selkeänä näkyy nyt siis tää ohjainboksi, missä on myös toi laturin paikka löytyy siinä, eli se on tommonen XLR-johto. Tässä tulee 42 voltin 2 ampeerin laturi. Sillä latailee muistaakseni viidon mukaan tän laudan pauttiaralla 5 tunnissa. Täältä löytyy takaa tämmönen pieni jalka ja sitten Fiidon perustyyliin lokasuojat. Näissä lokasuojissa mulla oli pieni naarmu, eli jos mä katson tänne toiselle puolelle, niin tässä vähän näkyy, että se ei heijasta niin hyvin, niin siinä on semmonen pieni kulmajälki, mutta no lokasuojat, en mä nyt usko, että kukaan nyt välttämättä pistää nyt niistä pahakseen. Nyt kun käännetään tää ympäri, niin me nähdään, että ei oo vaihteita. Eli tää on periaatteessa ihan vaan yhdellä vaihteella. Eli täällä takana on vaan tää yksi. Ja nyt ne on vähän niinku fiksannut sen silleen, että tässä on tosi iso ratas tässä edessä ja sitten tosi pieni ratas täällä takana. Mielestäni tämä toimii paljon paremmin tämmöisessä taitettavissa sähköpyörissä. Että niinku vähän turhaa melkein tämmöisessä olisi edes vaihteita. Että niinku tuolla välityksellä mun mielestä poljet about tiaralla 20 kilsaa tunnissa. Ja sit jos et halua polkea, niin sit sä voit justiin vaan käsikaasulla vedellä. Että noin välitykset vähän niinku loppuu kesken siinä 20 paikkeilla. Kyllä sä voit poljet 25, mutta se on vähän niinku omaan makuuni vähän ehkä turhan nopeasti polkemista. Se on kiva kuitenkin, tää suhde mun mielestä on onnistunut just ihan täydellisesti. Kontrolleriboksi on tossa. Mä en oo vielä avannut sitä, mun pitäis mä katon nyt jos jossain vaiheessa mulla on aikaa, mä postaan sinne Discordiin sitten lisää. Että jos sinne mahtuiskin esim. GPS-paikan, niin se voisi olla aika hyvä lisä. Täällä allakin kyllä, että et mistä tää tulee tää runko, niin täällä, saanko mä sinne näkyviin mitenkään, niin täällä sisällä on kyllä jonkin verran tilaa, että esimerkiksi niinku seat-tubeä pitkin voisi esimerkiksi jonkun GPS-paikan nimen laittaa, jos sitä miettii. Tää pyörähän nyt on muistaakseni 700 €. Ja Buybest-kierriltähän mulla oli sinne se linkki ja se oli 670. Sit saa sen 2% ekstra alennusta, jos käyttää sitä koodia. Moottori siis on luonnollisesti tuolla takana, koska toi on alennusvaihteellinen moottori. Niin siellä on siis pieni moottori siellä sisällä ja sitten siellä on rattaat, jotka muuttaa tavallaan vähän sitä vääntösuhdetta. Eli silleen voidaan saada tämmöisestä näinkin pienestä moottorista tosi vääntävä, kuten nytten. Mikä on, mä en oikeasti taju, mutta tää vääntää aivan sairaan hyvin. Näkyy noi pinnat, eli siis ei oo pinnoja periaatteessa ollenkaan, että ne on vaan tommoset metalliset. Tää pyörähän on sinänsä hirveän yksinkertainen, jos sä ajat jossain stadissa tai jossain muualla. Tää voisi olla tosi helppo tän kanssa mennä just jonnekin junaan tai jotain muuta, ja jos sulla on vähän säilytystilaa. Tää on tosi kapeakin tää pyörä, että et jos tästä kattoo, niin kyllähän se on aika pikkunen. Tässä on hyvä, kun sen tän saa taitettua tohon sivuun ja tän aukastuu tosta helposti, niin tän saa oikeesti tosi, mä varmaan veikkaisin, että tän saisi varmaan just jonnekin sängyn allekin heitettyä, jos sulla on oikeesti niinku tilan puutetta ihan sairaasti. Mitä mä täällä nyt on ajellut, niin toimintasäde on vähän vaikea sanoa. Musta tuntuu, että se riippuu ihan sairaasti siitä, että kuinka paljon sä poljet. Mä itse ehkä sanoisin, että tässä on semmonen 35 kilometrin viiva 40 kilometrin range, jos sä et polje. Suurin osa johdoista menee tossa ulkona. Esteettisesti ei välttämättä, mut se oikeesti helpottaa just tavallaan noit niinku huoltoa ja muuta semmoista, että jos tarvii just jotain kaapelia vaihtaa tai muuta, niin se on tosi kiva, että se menee tossa ulkopuolelle, eikä jostain tuolla birurungon sisältä, niin siinä sit saa säätää ihan tuntitolkulla. Mut tälleen onnistuu helposti. Hintalaatu suhteeltaan mä pistäisin tän aika lailla yhteen parhaimpiin taitettaviin. Mun mielestä tää on parhaimman näköinen ainakin. Et Fiidolla on se vielä se yksi, mikä on vähän kalliimpi. Se oli 1300 muistaakseni. Ja se on ihan sairaan. Oliko se Fiido X taisi olla se nimi? Se on ihan sairaan siistin näköinen. Mä sanoisin, että tää ehkä hintalaatusuhteeltaan ja ulkonäöltään niin ehkä parempi diili mun mielestä. Et ei tarvi mennä niin, niin ekstriimiin kuitenkaan. Toki jos sä haluat, niin hei, antaa mennä vaan. Kokonaisena pakettina aika helppo. Helppo suositella mun mielestä. Fiidohan luonnollisesti tosiaan on sponsoroinut tämän videon. Niillä ei ollut oikeastaan mitään vaikutusta tähän videoon. Ne ainoa mitä ne halus multa, niin ne halus 6-7 minuutin videon ja ne halus 10 kuvaa. That's it. Ei siinä. Laitetaan video pakettiin.